vastaavaisuusmisteri Tulkki tällä 3 tilauspesua. Tässä on tullut niin hemmetin paljon näitä tilaajia. En tiedä mikä tässä on. Paljon painat. 149 kiloa. Lempienergiajuoma, jota olet juonut. Pirates of the Caribbean. Joo, joku niistä. Onks hyvä koulussa ja liikunnassa? No enpä tiedä, kun koneen lagaa niin paljon sitten. Niin. Onko yläasteella kivaa? No ei! Lempitubettaja. Voi sieltä järkeviä kysymyksiä. Tissit vai perse? No, tumee. Ootko hetero? En. Onko sulla sisaruksia? On mulla tää potkulauta. Ja otatko kyrvän poskeen vai perseeseen mieluummin? Se on semmonen asia, että molemmat. Joo, kiitos tilaille. Tässä oli tämmönen video. Se olisi ensi kertaa. Moro.